Mä tiedän. Aika pahaltahan tämä näyttää. Alkaisi olla aika lailla jonkun huoli-ilmoituksen aika varmaan, koska onhan me nyt puhuttu, että ei enää E60 eikä E61 tällä kanavalla. Ja no, aika helppo nähdä tuosta, että siinä semmonen taas on. No ei hätää, ei tämä nyt sentään mun oma ole niin paha, ei ole tilanne, vaan tämä on kaverin auto, mikä on joskus kanavalla aiemminkin nähty, muun muassa silloin sitä talvista liimaventtiilijuttua joskus tälle värkkäiltiin, en muista onko muilla videoilla nähty, mutta siinä ainakin. Ja tää tuli vähän tämmöiseen akuuttiin hoitoon mulle, koska sain tuossa puhelun tänään, että vuotaa jäähdytysnestettä aika lailla ja tuo auto omistajineen oli tässä lähistöllä, niin sovittiin, että tulee tänne ja katsotaan ja katsottiin ja löydettiin olevinaan syy. Mä näytän nyt teille seuraavaksi, mikä on se mahdollinen syy sitten. Toivottavasti se on se, koska siihen mä oon nyt osat ostanut, että miksi tää vuotaa jäähdytysnestettä aika lailla. Ja katsotaan samalla vähän, että minkälainen auto tämmönen on. Tää on siis 2005, eli 21 vuotta vanha Bemari, eli aika sieltä alkupään E60. Ja onko tämmönen vielä hyvä auto ja miten tää on aikaa kestänyt, niin katsotaan vähän samalla, ettei tule ihan pelkkää tylsää ruuvailua. No joo, täällä on tosiaan ihan syystä tämä purnukka täällä auton alla, että koska kun sinnehän tulee koko ajan tavaraa. Tip-tap, tip-tap, sinne pikkuhiljaa tulee. Ja tuo on nyt tuossa kuitenkin jo aika monta tuntia tämä auto vain ollut nosturin päällä. Tuossa päivällä sitä katteltiin tässä ja lisäsin sinne nestettä ja sen jälkeen se rupesi heti tiputtamaan. Se oli sen verran vissiin jo ehkä tyhjentynyt tuossa sitten matkalla, että heti kun sinne laittoi lisää, niin rupesi tippaa tulemaan maahan sitten enemmän. Mutta edelleen tulee pikkuhiljaa. Että ei ole epäilystäkään, että onko siellä vuoto. Asiaa voi tietysti tutkia täältä niin kuin konehuoneen yläkauttakin, mutta voin kertoa, että täältä ei kyllä näe yhtään mitään. Että ainut mikä sitten oli, niin peilin kanssa pääsin täältä vähän niin kuin varmistamaan tota diagnoosia. Mutta joo, täältä alakautta sitten näkyy jotakin ainakin, eli katsotaan nyt vaikka täältä apukuskin puolelta päin täältä keulasta, niin tuossahan tuo näyttäisi olevan tuo kohta, mistä se tiputtelee, eli tuosta sitä tulee. Mutta ei se vuotokohta tietenkään ole tuossa niinku öljypohjan nurkassa, siitä tulisi öljyä, jos se olisi siinä, mutta se nyt vain sattuu olemaan niin, että se valuu tuolta ylhäältä päin ja tuo on se alinkohta, mistä se sitten tiputtaa sitä. Mutta tuosta ei ole aivan kauhean helppo lähteä nyt sitten tutkimaan, että mistä tuolta ylempää se sitten tulee, koska tätä tavaraahan on täällä aikakin lailla. Ja nyt taas pikkasen ehkä soimaan itseään, että mä en ole sitä endoskooppia hommannut, että kun pitää se vain hommata, se olisi ollut tosi helppo ja kätevä tässä, mutta ei mulla taas ollut, niin mä oon sitten peilillä tuolla koittanut katsella. No mun näppituntuma tästä aiheesta on, että ei se kyllä ole todennäköisesti mikään niin kuin letkuliitos, mikä siellä vuotaa, vaan kyllä siellä on niin kuin joku aivan oikeasti rikkinäinen juttu, mikä siellä sitten ton aiheuttaa, ettei tästä niin kuin ilman osia todennäköisesti selviä. Ja no, mietiskelin, että mitä tuolla nyt sitten voisi tuossa niin kuin koneen etupuolella olla semmosia, niin no vesipumppu, termarin kotelo, sitten voisi olla ehkä joku. Mä en nyt oikein muista, kuinka siellä, mahtoiko siihen tulla nyt vesi siihen öljysuodattimen jalkaankin vai oliko se vaan pelkkä öljy, mikä sinne tuli. Nehän joskus tapaa vuotaa. Ja mitenkä tuossa mahtoi olla tuonne niin kuin, kanteen sitten se vesilinja, että onko siellä. Muistan, että jossakin näissä koneissa oli semmoinen muovinen liitin siinä kannessa kiinni, mitä joskus on semmoistakin joutunut vaihtamaan, kun se on ollut halki ja vuotanut, mutta en muista, onko just tässä M54 B25 koneessa semmonen. Aikani mä tässä hammaslääkärinä tällä peilillä täältä koitin asiaa silmällä ja kyllä mä siihen lopputulokseen tulin, että mun mielestä se on tuo vesipumppu, mikä näkyy tuossa. Siinä on nuo kierteet, siinä olisi tavallaan kai niinku Viscoflectin paikka niin kuin mahdollista olla siinä, mutta ei sitä näissä siinä ole. Niin sen alapuolelta näkyy, että toi hihnapyörä, siis tämä musta, mikä tuossa näkyy, niin siellä oli tippaa niin kuin tuolla sen sisäreunassa tuolla alhaalla ja sitten myöskin se koneen kylki sieltä oli märkä ja sitten taas kun tuosta yläpuolelta katsoi tuon termostaatin ja tuon vesipumpun välistä tuolta, niin se oli ihan kuiva sieltä, että kyllä se mun mielestä silloin täytyy oikeastaan olla, että se on toi vesipumpun tiiviste, mikä siellä vuotelee.
Tässä autossa on välillä aina ollut vähän sellaista, että sieltä on saattanut jäähdytysnestettä kadota pikkuhiljaa, mutta se on ollut sillä lailla kiusallinen, että se välillä taas ei ole oikein niin kadonnut yhtään ja sitten on välillä taas saattanut vähän niin kadotakin. Ja tuntuu, että vähän ollut ehkä kelistäkin. Mistä taas on niitä talvella olisiko ollut, että sitä on niin lähtenyt sieltä enemmän sitten karkuteille, mutta nyt on onneksi noin selkeä toi vuoto, niin nyt sen pystyy löytämäänkin, että se on toki niin hyvä puoli tässä, että se ei ole enää mikään semmoinen niin pieni. Katsotaan nyt vähän tätä yleisilmettä ensin tässä ennen kuin mä menen tuonne mitään vaihtelemaan, niin miltä tämä nyt näyttää 21-vuotiaana tämä auto. Värihän on tämä joku oliivin vihreä vai mikä tämä mahtoi olla, tämmöinen jännä vihreänkeltainen metallisävy. Ja tätä autoa on pidetty ihan hyvin kyllä, että tämä ei ole ollut kyllä missään niin kuin jonneilu eikä veeteily käytössä sillä lailla, että täällä on ajettu pääasiassa matkaa ajoa ja hyvin semmoista niin kuin asiallista käyttöä omistajan tuntien, ja mäkin olen tätä aina välillä saanut vähän hoivailla sitten ja näin, niin pysynyt kyllä aika hyvänä sinänsä niin kuin edelleen tämä vehjes, vaikka kilometriä taitaa olla, mä käyn luntamassa paljonko täällä on. 310 000 oli suurin piirtein nyt kilsoja tässä, että onhan tällä nyt jo ajettukin. Likainenhan tämä, että ei ole nyt mitenkään siistitty tähän, niin sillä lailla ei näytä niin nätiltä ehkä. Keulakin nyt tietysti on täynnä ötökkää tällä hetkellä, mutta niin kuin, ei tässä mitään, valot on ehkä vähän jo sameat, että ne tietysti niin kuin hyötyisi jo jonkun verran kiillottelusta. Ei tilanne ole äärimmäisen paha ja tietysti osa on varmaan likaakin mitä siinä on, mutta en tiedä miten se saattaa videolla näyttää jopa paremmalta kuin mitä se totuus on, mutta kyllä siinä vähän on tuollaista niin kuin himmentymää. Ja totta kai konepellis on kiveniskemää jo aika lailla, mutta näitä on myöskin niin kuin siistitty sillä lailla, että se ei ole sen takia lähtenyt sitten pahemmin tuosta ruostumaan, että niitä on sitten töpötelty aina pikkasen piiloon sieltä, niin tää on vielä ihan hyvän näköinen kyllä tää konepellin etureuna, mikä voisi olla jo aika surullinenkin. Tää taisi olla niin, että tää on M-sportattu niin kuin ulkoisesti, eli puskurit on joskus vaihdettu, mutta ei ole esimerkiksi mustaa kattoverhoilua, mistä tietää, että tämä ei Orkis M-sportti ole, ja rattikin taitaa olla non-M-sportti ja näin päin pois, mutta että niin kuin nämä oleellisimmat, että ei ole ihan pappa, niin on noin puskurit vaihdettu. Lokareissa ei ole, vähän on tällaista niin kuin pientä kiveneskemää täälläkin, mutta mitäpä siinä, näähän taitaa olla alumiinia nämä etulokarit, niin eihän niihin, olikohan myöskin tuo konepelti mahdollisesti alumiinia, mutta sitten kun mennään tänne taaksepäin, niin ovista en enää muista, miten mahtoi olla niiden osalta. Ne ei välttämättä ole, eikä tämä takaneljännes ei ainakaan enää ole sitten alumiinia. Korin osalta suurin sanomisen aihe löytyy oikeastaan varmaan täältä takaluukusta. Pikkasen alkaa näkyä jo tänne niin kuin päällipuolellekin röpöä tuossa, ja sitten kun katsotaan tänne alle, niin vähän tuosta lisää herkkyyttä kameraan, niin täällä näkyy alhaallakin, eli tuoltahan se on lähtenyt puskemaan ruostetta noista rekkarikilven valojen syvennysten kohdasta ja samoin tuon kahvan syvennyksestä, että siellä on jostakin maalipinta ollut rikki sitten ja lähtenyt sitten pikkuhiljaa kuplimaan ja etenemään sieltä. Aika monessakin Bemarissa nämä takaluukut on semmoinen, mikä saattaa vähän hapantua. Omistajalla on muistaakseni ollut vähän välillä ajatusta, että tuon laittaisi kuntoon ja maalauttaisi, mutta ei ole vielä sitten ainakaan sitä värkkäilyä. Joo, eipä täällä apukuskin puolellakaan kyljessä niinku suuremmin moitittavaa löydy, että totta kai sitten jotenkin tämmöisiä niinku tossakin näkyy, että tosta on lähtenyt tosta peilin kiinnikkeestä happanemaan toi, mutta sitä nyt on vähän mustalla taidettu siitä fiksata, ettei niin ota silmään ja näin. Niin. Tää oli itse asiassa mulle uusi havainto. Tuli kehuttua vähän liian aikaisin. Tämä on aivan mätä tämä takakaari täältä. No joo, ei saa sanoa, että aivan mätä. Mutta siis vähän ruman näköisesti tuosta lähtenyt ja täällähän on nyt selvästikin jotenkin sattunut, että johonkin tämä on osunut tai joku on osunut tähän ja siitä on tällaiset hinkkausjäljet tänne tullut. Ja liekö siinä yhteydessä sitten lähtenyt maali tästä kaaresta, niin se on lähtenyt tuosta sitten happanemaan. Pitää haastatella omistajaa vähän, että onko miten tuon noteerannut itse sitten. Tuommoisesta voi joskus oikeasti olla niinkin, että kun itse vaan autolla ajaa ja aina tuolta kuskin puolelta kulkee, niin
Ehkä harvemmin tulee ihmeteltyä tämän niin kuin apukuskin takalokarin kuulumisia, mutta eiköhän tuo nyt ole semmoinen, että on silmään osunut, mutta ei nyt sitten vaan. Tai en muista, että olisi ollut puhetta tuosta. Mulle pitää aina kaikki tunnustaa, jos on jotenkin tämmöisiä tullut. Tää on oikeastaan vähän kyllä ikäväs mallis täältä. Tuo ihan semmoisella enää niinku pintapuolisella putsauksella tuosta siistiydy, että tää on kyllä niinku... Ei tämä nyt ole aivan niinku paperia tämä ainevahvuus tässä, mutta kyllä toi ruoste on varmaan tuosta jo aika lailla niinku läpi tuosta pellistä. Näyttää se sen verran happamalta. Tommonen kun on niin suola kyllä tekee talvella hyvin tehtävänsä. Tosta näyttää, että on ihan niinku ilman provosointiakin lähtenyt tuolta niinku ihan kaaren etuosasta kuplimaan. Mä en muista, onko näitä joskus ajan saatossa jo, saattaa olla, että jotain on jo maalattu aiemmin kyllä. Jotain maalauksia tähän autoon on, korjausmaalauksia teetetty kyllä. No joo, sitten takaisin tämän varsinaisen remontin pariin. Täällä olisi mulla nyt osat sitten. Tuossapa olisi Valeon vesipumppu. Se löytynee täältä näin. Siinä se on, siinä on vähän vielä kaikenmoista suojausta päällä. Sitten tuossa olisi Gatesin moniurahiihina, vaihdetaan tietysti samalla. Ei nyt ollut aivan muistis, että koska on viimeksi vaihdettu, niin todennäköisesti on jo aika monta vuotta, niin vaihdetaan tuo toki samalla sitten. Ilmastoinnin remmi näytti aika hyvältä, niin sitä nyt ei tällä kertaa vaihdettu. Toi moniurahiihina oli ehkä vähän kuluneemman näköinen. Nyt oli kiire, niin nuo on ihan tuosta lähitarvikekaupasta ostettu sitten. Normaalisti mä kyllä tilaisin tämmöisenkin satsi jo maailmalta, koska tää nyt on joku, oliko reilu 70 meni noihin kahteen osaan, niin siinäkin vaikka tulee postikuluja, niin säästäisi kyllä sen verran, että jos ei olisi kiire, niin kannattaisi jo tilata muualta sitten. No niin, ja aloitetaan sillä, että löysätään tuo remmi, eli kiristimeen on nyt laitettu tämä vääntösydämi tuonne, niin tästä kun mä käännän, niin alkaa remmi löystymään. Tarkentaminen on taas vähän niin ja näin, mutta taitaa itse asiassa olla, että pitää ensin vääntää sieltä alempaa se. Pitää varmaan vääntää tuolta alempaa se ilmastoinnin hiihina ensin pois, joka itse asiassa näkyy niin kuin tuossa tuo remmi, mikä näkyy, niin se pitää vaan kammeta siitä päältä. Siinä ei ole edes niin kuin oikeastaan kiristintä muistaakseni. Mutta sitten taas tästä kun käännetään, niin sitten se hihna, mitä ei nyt kauheasti näykään, niin löystyy tästä kääntämällä sitten. No niin, ja taas seison korjattuna, niin kuin sanotaan, eli kyllä siellä on ihan kunnon kiristin tuolla ton ilmastoinnin kompuralla kanssa. Se oli aivan siis nätti toiminen, että ei siinä ollut mitään muuta kuin ottaa siitä se muovitulppa siitä kiristin rullan edestä pois, ja siellä oli torksille paikka sitten, mistä sai käännettyä. Se tulppa totta kai, no se kävi tuolla jäähdytysnesteessä, ja kävi siellä yksi torksihylsykin kävi tuolla jäähdytysnesteessä, että se on aika perinteistä, sanotaanko näin. Että kun se, pakkoa se on olla tuolla koko ajan tuo purkki, kun sieltä valuu tuota nestettä, mutta että sinne kyllä sitten kanssa tippuu kaikki. Tässä ne on tosiaan se ilmastoinnin kompuran remmi, tää on tämmönen pieni, tämähän on helppo vaihtaa sitten milloin tahansa, että sitä ei nyt tällä kertaa tosiaan vaihdeta. Piti ottaa kuitenkin se pois, että sai sitten tämän varsinaisen moniurahihnan napattua sieltä sitten pois. Mutta voi hirvitys, mitä mä löysin nyt sitten, kun mä sain sen pois. Kun mä otin ton hihnan niin kuin pois, se moniurahihnan tuolta rullien välistä, niin siinä jo rupesi lorisemaan niin kuin enemmän, että mitä, miksi tämä vaikuttaa tähän asiaan. Ja no niin, no se selvisi. Niin, täällähän tämä edelleen on tämä vesipumppu tossa noin. Mitäs jos mä vähän heiluttaisin sitä? Oho, hupsis. Ei kai tämä vähän väliä ole. Tässähän on välystä melkein yhtä paljon kuin niissä Teslan uusissa ohjeistuksissa katsastukseen niille takapään nivelille sinne. Ei ole aivan yhtä paljon, mutta melkein kuitenkin. Miten tästä ei ole tullut jo aivan kaamea ääni? Luulisi tulevan. Ja toisaalta miten tää ei ole niinku jumittanut ja niinku olisi alkanut hihna luistaa siinä. Ihan valokin hyytyy. Tuossa oli puhetta niistä hihnojen vaihtamisesta, niin kysyin kyllä kaverilta, että ei ne vissiin ole mitään kitissyt tai mitään ne hihnat. Niin sanoin, että no kyllä se tuossa vähän kun käynnistin, niin sieltä jotakin hetken aikaa pientä kitinää kuului ja näin, mutta ei nyt pahemmin ja ei nyt kuulu ainakaan tässä mitään, kun auton tänne toi, mutta se voi olla, että se on tullut tuosta se ääni, koska
onhan tuo aivan hirvittävä. Toivottavasti se nyt on niin kuin sillä, että ei sieltä ole mitään niin kuin niissä kiinnityksissä hajonnut, että se on vain sitten sieltä se pumppu välistynyt sisältä. Kohtapa tuo selviää taas kerran. Okei, purkaminen on nyt jo hyvässä vauhdissa, eli nyt mä oon sitten saanut täältä jo esimerkiksi tämän pois. Tää on se hihnapyörä, mikä on siinä edessä. 40 millistä pulttia vain siitä irti. Toiset 40 millistä on sitten irrotettu muttereina tuolta, eli nyt se vesipumppu on sieltä jo paikalta pois ja mä oon saanut sitä siinä nyttyä ja liikuteltua, mutta se ei tuu sieltä pois. Syynä on se, että pitkittäin tätä tilaa on aika vaatimattomasti tossa, koska on pitkittäin asennettu kutoskone kyseessä, niin luonnollisesti se vähän rajoittaa tähän suuntaan tätä tilaa. Niin näyttäisi nyt vähän siltä, että tästä pitää purkaa tämä suojalevy tästä nyt ensin pois tästä ja sitten saada toi flekti tuolta pois, koska muuten se ei kyllä millään mahdu tuolta tulemaan pihalle. Se tuli, kun tätä sai nyt sen verran väännettyä tästä, että joo, kun ei ollut niitä muovia kaikkia, niin mä ajattelin, että kyllä menee vaikeaksi. Mutta kyllä se sieltä kuitenkin nyt sitten tuli. Fiilistellään nyt tätä vanhaa pumppua tässä vähän vielä. Tosiaan tuosta sellaista aavistuksen omaista välystä siellä on, just pystyy tuntemaan. Vain tosi ammattilainen tämmöiset löytää tällä lailla. Pikkusen kun pistää vastaan, toki väärä pyörimissuunta noin pääs pyörii, mutta hieman ahdistaa. Joo. Nyt mä sain sen jo niin vintturaan, että se ei oikein enää halua liikkua ollenkaan. No joo, tämä on ehtoa puolella. Tässä olisi uutta sitten. Toki nyt siinä mielessä köyhempi versio, että tässä on muovisiipi, mutta eiköhän se nyt asiansa aja sekin. Ja siellä on O-rengas jo paikallansa ja näin, niin tuonkin voi ottaa suojatutin tuosta pois, silleen, että tässä on aivan mahdottomasti merkitystä, niin siihen ei mitään tuu. Niin joo, mä pukkaan tämän paikallensa tuon. Aika tiukka se on, ei se ihan sovinnolla sinne haluaisin mennä. Noniin, uusi pumppu on siellä paikallansa. Vaatimaton oli tuo momentti 10 Nm noille muttereille, mutta on siellä. Yes. Täälläpä hommat edistyy tällä lailla. Tuossa on pantu jo vähän muovia tuohon paikallensa ja tuo vielä puuttuu, mutta sitten tosiaan siellä on nyt tuossa pumpun päällä tuo hihnapyörä ja siellähän on hihnakin jo paikallansa ja mä halusin tästä kiristimestä vaan sanoa, että mikä tässä on fiksua, niin tuolla näkyy tuo poran terä, niin, eli tuossa, niin sillä saa tai jollakin vastaavalla lukittua tuon kiristimen niin kuin tuolla lailla, että on helppo sitten pujotella tuo hihna paikallensa ja tässäkin pitää hetki aina vähän tuumata, että kuinkahan tämä nyt olikaan tai jostakin tarkistaa, koska se vähän jännästi niin kuin tähän tosiaan kiristimelle heittää aika pitkän kiekan tuolta niin kuin tuon kampiaksilan hihnapyörän ja sitten tämän vesipumpun välistä tuohon, että helposti voisi laittaa, että se menisi niin kuin tuolta suoraan ja sitten jostakin täältä väliltä tulisi tuo kiristin, mutta ei se olekaan niin. Toki sen huomaa, että kun yrittää laittaa, että eihän se oikein sovi siihen. No niin, nyt alkaisi olla valmista, että saadaan ruveta täyttelemään nesteitä takaisin ja pitämään peukkuja. Eli pumppu on vaihdettu, tähän on kaikki hilut laitettu takaisin ja molemmat remmit on paikallansa ja pohjamuovi on paikallansa ja näin päin pois, niin mun mielestä nyt pitäisi olla kaikki siinä mallissa, että ei muuta kuin availlaan tuota ja ruvetaan tunkemaan sinne tavaraa. Tämän auton kanssa on semmoinen ongelma, että täältä on hajonnut se mittakepakko tuolta, se on mennyt rikki, niin se oikeastaan vaihtaa tuo. Oli puhetta, että joskus kun tilataan taas jotakin tavaraa, niin voin tilata tähänkin sitten tuon uuden paisarin, niin saa siihen sen kepakon sitten, niin näkee helpommin, että
onko siellä oikea määrä tavaraa, mutta nyt saa ainakin tästä rennosti kaataa tuon pullollisen ja sitten vähän lisää. Pulputtelee lupaavasti kyllä se. Jonkun verran sieltä ilmaantuu ominkin päin, mutta pistetään kohta käyntiin. Taidan pudottaa tämän auton alas tästä ja pistää käyntiin ja katsotaan sitten tuota nestehommaa vielä. No joo, mä koitan mäjäyttää tämän nyt käyntiin, niin katsotaan miltä se kuulostaa. Kitiseekö tai muuta. Jarrua piti muistaa painaa. Ehkä se kuulostaa kohtuu hyvältä. Se on joku pieni kitinä siinä aluksi oli, en tiedä. Oliko mahdollisesti jäänyt jotakin moskaa rullien päälle. Pikkasen pääsi luistamaan tai muuta, mutta ei luulisin vesipumpun ainakaan enää nyt kitisevän. Siellä pyörii uusi pumppu paikallansa. Pientä tämmöistä pölyisyyttä on havaittavissa konehuoneessa. Pesu ei varmaan nouse pahitteeksi. Joo, taitaa saada vielä nestettä lisätä. No niin, kello on kohta puolen yön. Taas meni vähän pitempään tässä remontissa mitä ajattelin, mutta no, tässä oli kaikkea muutakin piti käydä. Junioria vähän nukuttamassa tuolla, kun ei meinannut väsy tulla simmuun millään, niin meni siinäkin oma aikansa, mutta se on valmis. Siinä se rouskuttaa. Vähän pitää tuota ilmautumista vielä tuossa kattelee vahtiin. Mä annan sen nyt käydä vähän tässä lämpimäksi, että saadaan termari auki ja näin, niin pääsee katsomaan, että sieltä taas kaikki ilmat sitten pois. Mutta kyllähän tuo aika nätisti humisee tuo on semmoinen, niin kuin se on semmoinen humiseva tuo käynti tuossa M54, että se on tosi sivistynyt, että jos haluaa niin kuin semmoisen herrasmiesmoottorin, niin tuo on kyllä sellainen sitten, että tuossahan on se joku 192 heppaa tai jotain, että ei tuo mikään raketti niin kuin ton kokoinen auto sillä moottorilla on, mutta se on kyllä tosi miellyttävä ajettava. Onpas tässä ötökkää. Jotain pientä tässä huomasinkin vielä, että toi vaikutti, että toi toinen pakosarjan se suojapelti, niin se välillä vähän resonoi siellä, niin tuli semmoista ikävää ääntä tuossa, mutta nyt just ei taas kuulu, mutta sitä voi joskus ehkä sitten katsoa. Ja toinen, mikä huomasin, niin ohjauksessa oli aika selvä klappi, että tuossa kun kääntelin, kun tulin tuosta nosturilta pois äsken, niin siinä kyllä tuntui, ja se tuntui niin selvästi, että mietin, että voisiko se olla jopa ihan niin kuin, että se olisi vähän lähempänä rattia, että se olisi joku ohjausakseli tai joku siellä nivelistössä ongelma, että ei välttämättä raidetangon päät. Mutta sitä pitää nyt sitten katsoa mun tai jonkun muun sitten joskus toisella kertaa, että ottaa vähän pyöristäkin kiinni ja käännellä, että voisiko löytyä sieltä, mutta kyllä siinä jotakin jännää mun mielestä oli. Pitäisi tuohon kaareen tarttua kyllä, että se ei tuosta paremmaksi muutu, jos ei sitä laita. Mun mielestä kaikkiaan niin tämmönen on ihan pätevä peli kyllä vielä tänä päivänäkin, että pitää tietysti hyväksyä, että joo, kulutus on jossain määrin korkeampi kuin vähän tuoreemmissa autoissa, että kyllähän tommonen kutoskone 2,5-litrainen niin jonkun verran hörppii. En katsonut mitä tuo on nyt mahtanut viedä, mutta varmaan 8 alkaa tommonen maantiepainotteinenkin ajo, voisin kuvitella. Niin ei mitään talousihme sillä lailla oo, mutta tosi miellyttävää kyytiä, pehmeätä kyytiä ja kone on semmonen tosi niinku, en tiedä miten sitä kuvailisi. Se on niinku semmoinen pehmeä se moottori jotenkin. Niinku se vetää ihan hyvin, mutta silleen niinku tosi sivistyneesti. Ja että jos arvostaa tällaista niinku hyvää ajettavuutta ja miellyttävää kyytiä, niin kyllä tämmöisellä aivan niinku edelleen voi päästellä, mutta että eihän nämä uusia autoja enää ole. Että jos olkoonkin, että tämä keula tosiaan siellä peltiosissa on alumiinia ja näin, mutta sitten toi takaosa tosiaan, niin sieltä alkaa niitä ruostejuttuja löytymään, että niiden kanssa joutuu ehkä sitten askartelemaan. Ja toi M54 on tosi hyvä tekniikka, sehän on vielä hirveästi näitä ötököitä tässä. Niin, se M54 on noita Pemarin vielä niin kuin vanhoja hyviä moottoreita, että siinä ei mitään niin kovin isoa ongelmaa ole, mutta kyllähän siinä tällaista kaikkea pientä, totta kai, no missä tahansa moottorissa vesipumput pitää aina välillä vaihtaa, mutta että muutenkin niin ei ihan huolettomin kone, mutta Pemarin koneista selvästi niin kuin sieltä huolettomimmasta päästä varmaan näistä bensakoneista.
Että jos tuolla reilu 300 kun ajettu, niin voi olla, että on vielä toinen mokoma tuolla koneella jäljellä. Pieniä kärpäsiä nämä vissiin vaan on, mitä tässä pörrää. Et kyllähän tässä niinku suhteessa rahaan niinku nykypäivänä tämmöisessä saa niinku tosi miellyttävää ajettavuutta. Ja et se, mitä kukin arvostaa, mutta niinku, jos jaksaa vähän askarilla tämmöisen kanssa sitten enemmän, niin aika pienellä rahalla saa kyllä niinku tosi kivan auto. Tämä on itsestään ilmaantuvaa sorttia, ilmeisesti tämä M54, että ei siellä oikein taida olla ilmausruuviakaan, että pistin vaan kabiiniin lämmöt täysille ja puhalluksen pienelle ja siinä se raksuttaa ja lisätään tarpeen mukaan, mutta taitaa olla, että ei sinne enää tarvitse mitään lisätäkään, niin se alkaa olla hyvä. Päätetään tämä video yön pimeydessä pohjalaiseen sanontaan, että kyllä on kiva kun tulee kesä ja kärpäiset, niin ei tarvitse köyhän olla yksin. Moro!